Se on lehtori Nurmio tässä, terve. Pelastuslakiin on tullut palovaroittimiin liittyen vähän muutoksia, jotka koskettaa erityisesti taloyhtiössä asuvia. Mä ajattelin pitää pienen tietoiskun aiheeseen liittyen. Eli mitä pitäisi sitten ottaa huomioon? No mikä muuttuu? Tämä uusi laki velvoittaa taloyhtiöt ja asunnonomistajat huolehtimaan palovaroittimen hankinnasta ja kunnossapidosta. Eli käytännössä taloyhtiöt on vastuussa palovaroittimien hankinnasta ja ylläpidosta tämän uuden lain myötä. Tarkoittaa sitä, että asukkaiden tehtäväksi on vain ilmoittaa mahdollisista vioista, kuten paristojen tyhjenemisestä, ja tietenkin muistaa säännöllisesti sitten testata näitä palovaroittimia vaan. Eli aika iso muutos siitä, että ketä hankkii ja kenen vastuulla nämä on, ja mikä jää vaan asukkaan rooliksi. Katsotaan sitten vähän, mitä käytännön vaihtoehtoja on toimia tässä tilanteessa. No, perusratkaisu varmasti on tämä, mitä on varmaan ollutkin paljon käytössä, eli ihan peruskaupasta ostettu palovaroitin, ja siihen vaihdellaan sitten paristoja. 10 vuoden aikana niitä menee jonkinmoinen nippu, pitää vaihdella niitä. Sitten meillä on markkinoilla ollut myös palovaroittimia, missä on 10 vuoden akku, eli riittää, että me ostetaan palovaroitin ja sitten 10 vuoden jälkeen vaihdetaan koko palovaroitin sitten uuteen. Mutta siinä välissä riittää tämmöinen perus ylläpito, ei tarvitse paristoja vaihtaa. Ja testailla tietenkin pitää säännöllisin välein. Sitten meillä on myös sähköverkkoon kytkettyjä palovaroittimia, joko paristo- tai akkuvarmennuksella. Tietenkin näistä parempi ratkaisu tuo akkuvarmennus, niin ei tarvitse sitä paristoa vaihdella. Eli jos asuu uudemmassa asunnossa, niin siellä on verkkovirtaan kytkettynä palovaroitin. Ja tietenkin laajimpana ja kattavimpana vaihtoehtona voidaan toteuttaa tämmöinen palovaroitin järjestelmä kiinteistöön, jossa voidaan etä- tai paikallisvalvontaa tehdä. Eli tässä otetaan sitten ne taloyhtiön yleisetkin tilat mukaan tähän valvontaan. Siinä on lyhyesti esitelty näitä vaihtoehtoja, eli niitä on. Ja kuinka kauan tässä on sitten aikaa reagoida, eli 2 vuoden sisällä lain voimaantulosta, niin on tämä siirtymäaika, eli tuohon 2026 vuoden alkuun saakka on siirtymää. Erityisen tärkeä, mihin näistä sitten vaihtoehdosta päätyykään, on se, että niitä palovaroittimia pitää siellä olla riittävä määrä ja erityisesti oikein sijoitettuna. Paljon on nähnyt palovaroittimia sijoitettuna ihan vääriin paikkoihin, liian lähelle seiniä ja valoisimia, eikä ole huomioitu ilmanvaihtoa, että missä on tulo- ja poistokanavia ja näin poispäin. Eli se on, mikä palovaroitin tyyppi sitten onkin valittuna, niin tärkeää on katsoa, että ne on oikeassa paikassa. No kuka tämmöisessä tilanteessa voi auttaa? No esimerkiksi mulla on tämä yritys Kutonen Engineering ja pystyn tässä auttamaan taloyhtiöitä sitten parhaan ratkaisun löytämiseksi. Teen suunnittelua, kilpailutan urakoitsija, valvon asennustöitä ja pystyn koko projektia johtamaan. Tietysti riippuu vähän alueesta, pääkaupunkiseudulla toimin, niin pystyn näitä kaikki osa-alueita hoitamaan sitten kauempana, niin sitten tietenkin pienempiä palasia tästä. Älä epäröi ottaa yhteyttä. Tarkemmat yhteystiedot löytyy tuolta mun nettisivulta www.kutonen.com.